Nuorten nuuskan käyttö on laskussa ensi kertaa 15 vuoteen. Varsinais-Suomessa nuuskan käyttö on yleisesti vähentynyt kaikissa ikäryhmissä, mutta toki on paikkakuntakohtaisia eroja. Kaiken kaikkiaan tosiaan ammattikouluissa suunta on laskeva, eli sekä tupakointi että nuuskan käyttö ja sähkötupakointi on vähentynyt. Nuuskaamisen väheneminen voi johtua muun muassa nuuskan saatavuuden heikentymisestä korona-aikana sekä säännöllisestä monitahoisesta terveyden edistämisen yhteistyöstä. Nuorilla on entistä enemmän tietoa nuuskasta ja sen terveyshaitoista. Ehkä se, että terveydenhuolto on tehnyt asioista pikkasen selvempiä. On paljon tullut mainostusta jopa sosiaalisessa mediassa, jota nuoret käyttää tosi paljon. Siellä kun on vähän niitä ilkeä kuvia huulista ja ikenistä ja hampaista. Mä uskon, että se on saanut vähän järkeä tahtua päähän. Meillä on tästä koronatilanteesta ollut saatavuusongelmia. Sitten sit, kun on noi hinnat noussut, niin joilla ei ole niin sanonut varaa enää ostaa sitä. Ja sitten muuten vaan, kun on ollut niin paljon kotona, niin ei sitä ole sitten enää tullut niin paljon tarpeeseen, kun ei ollut kavereittenkaan niin paljon. Kohankkeessa ja Ankkuri-hankkeessa esimerkiksi, niin halutaan toimia siellä nuorten parissa, kohdata niitä nuoria, niin uskon, että sillä on iso merkitys.